Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan survivalia Löllökraftissa tänään. Meikäläinen on tosiaan tehnyt semmoisen pikkuvirheen. Tää ei tosiaan kuvannu tossa hetki sitten, kun mä pelailin tätä. Meillä on Buried Treasure. Mä en tykkää tosta yhtään, koska mä en löytänyt sitä, mutta... Joo, mitäs me tehtäis? Me ei oikein tehty silleen mitään, tai mä en tehnyt oikein silleen mitään erityisempää tässä. Mä laitoin tohon pari juttua, tonne pari juttua. Ja sitten tein tänne tämmösen pienen farmauspaikan, missä mä kasvatan ruohoa. Mutta, nyt jotta me saatais tästä videosta edes vähän mielenkiintoisempi kuin tosta, mitä mä en edes pystynyt kuvata, niin me keksitään nyt, että miten me jatketaan meidän taloa tästä eteenpäin. Katsotaan, että tänne voisi tehdä semmosen niinku mainauspaikan. Sitten tää voisi olla meidän taloa. Mä en tiedä. Mä harkitsen nyt, mietitään se. Jos me jatketaan nyt ensin vaikka seinien tekemistä. Tähän seinät loppuu. Tosta otetaan puuta. Totta lisää puuta. Meillä ei ole puuta enempää. Kiveä. Meillä on myöskään kiveä. Me yritetään käydä mainaa äkkiä kiveä ja mä tuun ihan just backiin. Ai niin, mä oon myös painata semmosen hauskan fakta, että mulla on näköjään myös koira nykyään. Mä en oikeesti edes muistanut asiaa. Mä tarvin sieniä. Niistä tulee ihan nättiä ruokaa. Meillä on niitä toisia sieniä, joten me ei saada oikeastaan kovin paljon sitä ruokaa nyt. Tai me ei saada ruokaa nyt, mutta ei se sille haittaa. Jätän meidän koiruli tänne. Koska mä en varmaan tarvista sitä mukaan. Mutta meillä on nyt jonkin verran haettu kiveä tuolta. Ja me voitais käydä hakkaa samalla vähän puuta. Tehdään itse asiassa iron axe. Tästä. Niin paljon tehokkaampi ja meillä on niin paljon kumminkin ironia nyt. Mut käytetään silti vaan puu. Kivi aksea. Koska hakataan se nyt loppuun eka. Mä myös oon tekemässä tänne meikäläisen taloon tonne alakerran. Johon mä myös teen semmosen kivan hupsun jutun nimeltä Iso Akvaario. Mä teen siis semmosen koko talon kokoisen reunoja myötäilevän akvaarion sinne, joka sitten näyttää tosi nätille, kun siellä on tavaraa. Ja sitten teen sinne semmoset vedenalaiset redstone-lamput. Ja joo, tämmösiä olisi suunnitteilla, mutta en mä tiedä.
harkitsen. Sitten mä haluan myös tähän Netherbrickeistä mun sen alakerran lattian. Ja joo, en mä tiedä. Keksitään jotain muuta kivaa vielä tästä. Hei, no meillä ei nyt oo ruokaa valitettavasti, mutta kun tuolla oli semmonen kiva paikka, missä oli... Mä en jaksa mennä sinne. Siellä oli semmoista kivaa puuta, jos mä olisin nyt tähän mun ovet. Mä en tainnut ottaa sitä mukaan silloin. En tainnut. Käännä pienellä seikkailulla täällä päin. Ei ehkä paras sitä lähteä ilman ruokaa seikkailulle, mut... Joo. Laitan tämmöselle. Pystyks mä uida? Mä en pysty edes uida, jos ei mulla ruokaa. Ja... Okei, käydään ketjusta ruokaa vähän. Täällä on mun mielestä jotain erilaisia eläimiä. Mulla on jousia nuolia, joten... Se on hyvä. Mulla on 23 eri nuolta. 1.9 muuten tuli se päivitys, että tulee erilaisia nuolia, joka olisi ihan mielenkiintoinen kokeilla niitäkin sitten. Mut joo, pelataan tosiaan 1.13. Muistaakseni. Joo, 1.13.1. Joo, toi ei oo se mitä mä etin. Tosiaankaan. Täällä on paljon mobeja. Endermani, mä en halua tappaa sitä. Ei peppu. Mä en pysty juosta. Tää on vaikeeta. Nyt taitaa tulla yö. Jos me ei äkkiä löydetä jostain jotain ruokaa, niin me oikeesti varmaan kuollaan tänne. Voi hemmetti. Tossa on toi pinkki eikö toi on possu? Nyt voi juosta tälleen pakoon. Au, puoli HP. Oh my god. Mulla ei oo ruokaa. Nyt voi juosta pakoa, et me ei kuole millekään hörhö skeletoneille, jotka ampuu vähän hoi. Meillä on puolella HP:llä ja meillä ei ole ruokaa, mutta me löydettiin nefnefejä. Kuole. Anna sitä ruokaa. Mä en oo varma, mut meidän kannattais... Tää ei syö. Nyt lakaa. Toivottavasti tää ei lakaa kauan. Okei, nyt se lopetti lakaamisen. Lisää ruokaa tuolla Endermani. Okei, nyt syödään nää ruuat. Oho. Ja nyt mennään jonnekin piiloon. Täällä on meidän... Me käytiin myös täällä ottamassa vähän rautaa ja koalia ja kaikkea, mut... Ei täällä ollut paljon mitään. Ottaa nää loput koalit tästä sillä aikaa, kun... Me pelätään skeletoneja. Koska ne on tossa meidän yläpuolella ja mä oon tosi lovi. Mä haluun... Hiiliä. Mä haluaisin juosta nyt meidän tonne... Baseen ja... Nukkua yön pois. Joka me varmaan tehdään, mut me ollaan nyt sen verran lähellä sitä meidän paikkaa, mistä mun piti käydä hakemaan sitä puuta vähän, niin käydä nyt tästä ottaa se puu. Koska se on kumminkin ihan tossa just. Wow, se oli lähellä. Vitsi tää kilpi on overpowered. Juostaa vaan pois. Ei osu. Ei varmaan osu. Villager zombeja. 2 HP:ta. Mä oon nyt mietitty, että missä täällä on kylä. Koska näitä villager zombeja nyt on jonkin verran ollut tässä.
Juokse. Juokse. Älä katso suoraan silmiin, älä katso suoraan silmiin, älä räjähdä. Äläkää tulko mun luo! God damn it! Oh my god! Niin lähellä! Oh my god! Älä osu! Nyt, nyt se koti! Kerro mulle missä mun koti on! Missä on kotiosoite? Oh my god, mä en muista missä mun koti on. Nyt me ollaan suunnilleen oikeassa paikassa. Okei. Okay. Siinä on jotain. Mä en muista missä se on. Oottakas hetki. Tää on. Ylöspäin. Okei. Okay. Se on tänne suuntaan vielä. Ainakin näin mä muistelisin. Mä en oo ihan varma. Se on tuolla. Tuolla meidän koti. Nyt juostan tästä vaan läpi. Vartan spideria ja juostan pakoon. Noi, nyt nukkumaan, jes. Päästiin nukkumaan, me selvittiin tää yö, jes. Ja tarvin oikeesti ruokaa, syödään näitä. Mä en uskalla nyt kukkeet salmonit syödä myöskään, koska mun mielestä niistä saa jotain niinku hyötyjuttui. Onks nää edelleen neutraaleja mobeja? On. Ne on sen verran sokeita, että ne ei tiedä mitä mä oon, niin ne ei hyökkää. Tai jotain semmoista, mun mielestä meni jotenkin silleen. Au! Hei, se ei oo mun vika, että sä putosit. Se ei oo mun vika, että sä putosit siitä. Se tais olla vähän mun vika. Mut se ei oo mun vika. Mä työnnän se alas tosta ja se hyökkäs mun päälle. Okei. Okay. No niin, nyt me ollaan hakattu vähän puuta. Joten voidaan jatkaa tätä meidän talosuunnittelua. Tää seinä voisi mennä kokonaan tästä puusta vaan. Noin. Nyt se on kokonaan siitä puusta ja sitten me voitais tehdä tähän semmonen aika iso ikkuna. Yritätkin vielä. Kaksi molemmille puolelle jätetään. Heitetään keskelle siihen semmonen pieni tukipilari. Tästä. Tai vähän isompi. Ja se heittää lasia. Meillä ei ole lasia mukana. Käydään täältä joukkimassa meidän lasit. Ei näin tuu riittää. Otetaan toisetkin. Voi ei. Onneksi meillä on se crafting table täällä. Ei tarvittaa syöstä minnekään viili. Ei vitsi, mä unohin. Et mun invi on täynnä. Arge. Voisin heittää vähän koalia noihin uuneihin. Ja tota, jos ottaa nää lasit mukaan. Mulla on sandstoneekin. Mä en tee sille mitään. Okei, okay, käydään kohta heittää tonne vähän tota lasia. Et saadaan siis sitä. Nice. Siitä. Okei, okay, nyt tää näyttää ihan siedettävälle jo. Sitten me voitais jatkaa tätä smoothsonella. Seuraavan tukipilariin asti, joka me tehdään. Mihin kohta me tehtäis? Tähän. Pitäis jatkaa smoothstonella. Sitten tähän asti smoothstonea. Sitten rikko tästä tätä. Ehkä me tehdään tähän smoothstoneen noin.
Ja tehdään tähän vaan ikkuna. Ehkä sit tulee ihan siedettävän näköinen. Joo, toi on nätti. Goddammit, meni väärään kohtaan vielä. Just sopivasti. Ja sit tähän väliin. Tämä näyttää aika hyvälle kyllä. Voisin tähän näin. Sitten tää näyttää symmetrisellä. Nice. Sitten koko tää viimeinen seinä tulee smoothstonesta olemaan. Meillä on. Jos joku loukkaantuu siitä, että mä sanon tuota smoothstonesta, niin voi voi. Se on stonea, mutta se on smooth stonea nyt. Okei. Sitten tähän voisi tehdä semmosen. Niinku. Tästä alkaa. Kellaiset tekisi semmosia niinku. Tai, no mä teen semmosen pitkä ikkuna vaan. Tyks ja tyks. Olisiko ihan symmetrinen? Yes. Me tarvitaan lisää lasipaneeleita. Mä en tainnut ottaa sitä puuta sieltä, mitä mä halusin, joten me käydään vielä hakemaan sitä puuta sieltä. Nyt juostaan tästä. Me saadaan ovet tähän meidän taloon. Sitten voitais rupea laittaa meidän tavaroitkin sinne kohta, kun siinä on seinätkin jo. Mut tosiaan käydään hakemaan täältä vähän. Te annatte mun olla, tottavan tyhmiä mobeja. Moi. Juokse vaan läpi. Tästä me päästään nätisti tuosta läpi. Ja me ollaan täällä. Löytäköhän me syötäviä mobeja täältä. Miksi nää ei palaa? Ei. Oh god. Mä oon lovi. Nyt se palaa vasta. Mä oon tosi lovi. Mut niin, tätä puuta mä halusin hakea täältä. Koska mä tykkään niistä ovista, mitä tästä saa. Pitäisikö käydä ottaa täältä pari kalaa? Tää näyttää ihan kivalle kalalle. Se on aika iso. Saatiin kodi. Kalle pyytejä. Mä en sit tiedä kuinka harvinainen toi oli, mutta otettiin paha kummiskin. Mitä puuta tää on? Jungle. Täältä me löydettiin se juttu. Se kartta. Ja nyt lähdetään pois vaan. Mut käydään tappaa sen Öfnöfi täältä. Koska siitä saa ruokaa. Ha! Saatiin me se pussu. Tai possu. Siis se ruoka siitä. Yrittävä. Nyt se vaan palaa. Mennään tästä ohi. Täältä. Ei edes tajunnu. Juostan taas täältä puiden päältä. Pitäisikö mä tappaa tää Enderman? Älä, et kato minua silmiin. Sneakki yritti olla.
Mitä mä voisin heittää pois? Stone shovel. Saatas meidän koiralla pinkki panta, jos me yritetään. Uff! Missä se on? Täällä. Okei, okay, anyway. Mutta nyt on se, että me saatiin ruokaa tänne ja tänne sändiä. Moi koira! Onks ollut ikävä? En mä ollut poissa kuin tunnin. Okei, okay, no niin, nyt tähän meille se ovi. Mitä tää on? Tää on tätä tyhmän näköistä puuta. Mä otin sitä jostain syystä. Mukaan, niin tota joo. No niin, spruce door. Vitsi, me ei edes päästä tästä enää. Mitä tähän joku fiksu kulkoväylä tähän? Joka ei oo tämmönen. Et me yritetään kiivetä tosta. Tai tämmönen. Mutta joo. Mä oon mun mielestä nää titovet. Ja sit tänne pitäis varmaan tehdä semmonen ovi tänne. Jonnekin. Mihin kohtaan uskaltais tehdä oven? Tää vois tehdä oven. Okei, nyt tulee taas yö. Joka tarkoittaa, että tää jakso on mennyt noin parikymmentä minuuttiseksi kohta. Mennään tästä sisään. Ja... onks meillä stoneja tarpeeksi? Muut stoneja. On meillä 61. Okei, eli me voidaan rupea rakentamaan vähän tota... lattiaa. Joka tulee muuten ihan BTV olemaan... stone brickse. Kyllä. Niin lame. Apua OMG, et oot niin lame, mutta joo, se tulee ole tota materiaalia. Mä en vielä tiedä, että me mitään erityisiä kuviointia tähän, mutta... näyttäisköhän se kovin tyhmälle, jos mä tekisin silleen... ottakaas, mä etin tosta sen puun, tosta. Näin. No kai se vois mennä. Tää tulee ole hyvin resursseja vaativaa. Joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää hakata paljon raakapuuta kohta. Mut joo. Rikotaan tää lattia nopeasti tästä ja... sit mennään nukkumaan ja... jakso voisi olla aika lailla siinä. Ehkä mä käydän nukku ensin. Ja sit heittän tähän pari soihtuakin. Noin. Tännekin voisi. Vitsi, mä oon hyvä. Okei, no, nyt mennään nukkumaan käymään äkkiä sit. Sit mä voisin lopettaa jakson tähän. Ovi auki vaan. Noniin. Elikkä... nyt käydään vielä rikkoa se pohja loppuun. Syödään äkkiä tästä vähän. Okei, ehkä ei oo vörtti syödä nyt enempää. Mutta joo. Nyt tähän näin. Kohta me ollaan valmiita. Kohta putoilin. Sori, kun tää nyt on tämmöstä hetken aikaa, mutta mä en voi sillä oikein mitään. Tää on tämmöstä aloittelua. Miks mä ajattelin tos mutstunen? En tiedä. Ehkä siinä oli jo. Mut joo, kiitti kun tosiaan katsoitte tän videon. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäystilkkaa. Kanava, tää oli vähän tyylisempi taas. Mut ensi videossa voitaisiin käydä luoleilleen vähän. Ja joo, en mä tiedä. Mut kiitti kun katsoitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäystilkkaa. Kanava ja... no, en mä tiedä. Jotain toi crafting table kohta leijuttuu. Täällä on niin paljon dörttiä, mä en saa niitä tässä mukaani. Arke. Oho. En tiedä, jatketaan. En rupee korjaamaan sitä nyt. Nyt mä voin korjaa sen. Kävelen tällä hetken, niin saa varmaan stackin tätä. Arke. Mulla on ihan varmaan kaksi stackia dörttiä, jos mahtuisi.
Mulla on nyt varmaan stäkki, et ei mahu enää. Joo. Mut joo, tosiaan kiitti kun katsoitte. Ootte ihania katsojia. Toivottavasti ootte tilannut mun kanavan. Jos et ole vielä tilannut, niin jättäkää tosiaan tilaus, tykkäys ja kommentti. Jos on jotain ehdotuksia, mitä voisin tehdä tässä sarjassa. Ja joo, mulla ei ollut oikeastaan muuta, jota se on seuraavan videon asti. Ciao.